Siis sarjakuristaja Niin. täällä. Joo. Tätä ei vielä! Ehkä se ootkin vaan sinä. Kuinka? No sellaista on, ainakin mä oon semmoista puhunut paljon pienenä, että haluais pystyä tekemään semmoista. Hauskojen kotivideoihin päästä. Word clippejä. Vielä ei tarvi kyllä paljon siihen. Siitä kyllä on! Se joku missä joulupikkarit rautetaan. Mitä? Onks toi oikeesti ollut hauskoissa kotivideoissa? Niin on meidän ite ottanut. Se on ainoa Tätä se huivi juttu. No se kaulan taakse. Oota, miten me se ajateltiin? Eli ne huivin päät solmit yhteen. Joo, oota. Eli solmitaan huivin päät yhteen. Perinteisellä kaksoissolmitekniikalla. Sitten ei, silleen se koko juttu niinkö miskän taakse. Silleen se toinen puoli on myös. Eikö silleen, että sulle ei Vielä on. Mä voin vaan siis tehdä niinku tälleen. Tolleen. Ja sitten voi laittaa kädet Lepäämään tilineisiin. Ai kuinka PDS. No, Tämä on kyllä aika käteväksi se. joo. Minä vielä demonstroida muovikassin kanssa. Paperikassin. Tämä on paperikassi olisi. Mutta toi Eatspeaks ja Vinkare ja tai niitten Nollakansakanavan uusimmalla videolla, missä on Justimus Filmsin Joo, se mitä sä aloitkin katsoa. ei oo Joosee siinä. Ai niin. On Juho ja on Sami. Niin siinä ne puhuu orgioista. Orgia. Niin. Siis orgasmi. Eikö orgia on seksijuhlat, missä on monta Joo, mä seksiä. ajattelin orgia. Eikö se on origami? Tää kyllä on. No ei todellakaan, tämä on ihan pikkukylä. Pikkukylä, missä on tapahtunut kauhean dramaattisia asioita. Niin. Ota vaan, koska mäkin kuvan tässä koko ajan. Joo. Nyt päätään. Toivottavasti ei iso paha sarjakuristaja. Sehän se on ihan tommonen kodinkoneen liike. Eikö video ei voinut zoomaa? Nee. Täällä on kaamarket. Hei, tuolla on joku uusi kirpputori. Mennään sinne. Käydään siellä vähän Joo. Se olikin kiinni se kirppari, niin me ei päästä sinne. Harmillisesti. PFC-kirpputori. Pia. Hahaha. Pia-kirppu. Täällä on tosi monta hiuskampaamaa. No Alania Special, me puhuttiin Alania Pizzeria. Niin, no tuo on just niistä. Siis tää on niin tyypillinen suomalainen pizzeria. Niin on. Siis hautaustoimisto, kuntokammari, apteekki, jopa pizzeria paikka. Ja sitten kun 2 kampaa on. Kukahan tuolla asustaa? Katso salkkari. Mitä? Niin. Katsoks puu? Niin, täällä on paljon vissiin. No niinpä onkin aina. Jouni. Jounin business-luokka. Voiko se Jouni tulla tänne? Sä et edes kato mitä sä kuvaat. No niin, jos ei tässä tarvii, mä katson tätä maailmaa. Kyllä sä nyt katot, että joku asia on No se on, mä tiedän, koska mulla on jäykkä ranneliike ja voimaa. Mutta tää on tylsä paikka, minne me ollaan menossa tyyliin. Mä tykkään. Tässä silleen niinku kivointa olisi ollut tuolla kylällä, koska se on semmonen hauska. Mä en mennä sinne vielä. No niin, me kyllä ehitäänkin. Bassojytinä. Kuulet sä? Kaveri. Musta tuntuu, että toi ei oo bassojytinä. Musta tuntuu, että toi on iso kiltti jätinen askeleet. No, mennäpä sitten tonne kylälle päin. Hard as fuck. Fucking
huulissa. Mä kuulin sen hengityksen. Mä kuulinko sen mahamuri. Kaveri. Sanoiko joku just... Lopeta! Mä oon just kuvaamassa. Okay. Sanoiko joku just hylätti talo? Count me in! Miks tässä on vain yksi ikkuna laudattu? Ei lennäksi. Ootko nössä? No oon. Ja tuskalla. Me ei menty hylättiin talon, koska joku nössä täällä pilaa kaiken. Se oli vaan vitsi, hei kaveri. Ei nyt oikeesti oo mikään semmonen.